Pakolaiset ovat tavallisia ihmisiä, jotka elävät epätavallisissa oloissa. He ovat vaarassa kotimaassaan sodan tai vainon vuoksi. Heidän on pakko paeta maasta päästäkseen turvaan. Kotimaasta lähteminen on erittäin vaikea päätös, sillä taakse jää paljon tärkeitä asioita. Mikä siis tekee ihmisestä pakolaisen? Pakolaiset ovat ihmisiä, jotka ovat lähteneet omasta maastaan ja ylittäneet vähintään yhden valtion rajan. Sodan takia he saattavat joutua vaaraan lähtömaassaan, jos palaavat sinne. Tai he saattavat joutua siellä vainon kohteeksi kansallisuutensa, rotunsa, seksuaalisen suuntautumisensa, uskontonsa tai poliittisten mielipiteidensä vuoksi tai siksi, että he kuuluvat tiettyyn ihmisryhmään. Jotkut heistä joutuvat vankilaan tai fyysisen tai henkisen väkivallan kohteeksi. Usein pakolaisilla on paetessaan mukanaan vain päällänsä olevat vaatteet, ja he jättävät taakseen elämän, johon ovat tottuneet. He menettävät kotinsa, säästönsä, työuransa ja usein myös perheensä ja läheisensä. Matka turvalliseen paikkaan voi olla pitkä ja täynnä vaaroja. Matkan aikana ihmiset saattavat saada vammoja ja monet myös valitettavasti kuolevat. Kaikki tällaiset kokemukset voivat aiheuttaa vakavia traumoja. Onneksi on olemassa kansainvälisiä lakeja pakolaisten suojelemiseksi. Pakolaisia ei saa palauttaa lähtömaahansa, jos he ovat siellä vaarassa. Valtioilla on laillinen velvoite päästää pakolaisia maahan ja suojella heitä. Myös turvalliseen maahan pääsyn jälkeen elämä pakolaisena voi olla pelottavaa. Pakolaiset saattavat edelleen kärsiä traumoista. Jotkut heistä joutuvat olemaan pitkään erossa perheestään ja kaipaavat kovasti läheisiään. Uuteen ympäristöön sopeutuminen voi olla haastavaa. Turvapaikkamaat voivat tarjota apua kielen oppimisessa ja kulttuuria muihin eroihin sopeutumisessa. Milloin ihminen sitten lakkaa olemasta pakolainen? Jotkut pakolaiset pystyvät palaamaan kotiinsa, jos kotimaan tilanne muuttuu tarpeeksi turvalliseksi. Toiset jäävät turvapaikkamaahan ja integroituvat eli kotoutuvat sinne. Jos pakolaiset saavat oikeanlaista tukea, he voivat onnistua kotoutumaan uuteen maahan ja rakentamaan uuden elämän. Joistakin pakolaisista tulee lopulta turvapaikkamaan kansalaisia.